Tämä sarja seuraa matkaa Japanin halki ja tarkastelee niin monella tavalla kiehtovaa maata Japanin tutkijan, toimittajan, valokuvaajan ja harrastajan silmin. Ja sen varrella tutustutaan kulttuuriin, historiaan, luontoon ja ilmiöihin sekä tavataan tosi mielenkiintoisia ihmisiä. Tervetuloa matkalle Japanin päästä päähän. Huomenta. Tuli nukuttua hyvin Okajan kaupungissa. Tää on aika pieni kaupunki Suvajärven rannalla. Suvajärvi on tämmönen pikkunen vuoristojärvi täällä Naganon laaksossa. Ja mä lähden tästä seuraavaksi kohti Kofua. Ja tänään ylitetään taas prefektuurin raja. Nimittäin mennään Yamanashiin. Sanotaan siis heippa Naganolle tänään, mutta käydään kattoo yksi pikkujuttu vielä ennen kuin lähdetään. En tiedä, onko se vaan tää nätti sää ja raikas ilma. Mutta jotenkin tosi kiva pikkukaupunki. Jotenkin tässä on vaan kiva kävellä. On aika hiljasta. Tää on tää parrujen kanto. Tällaisten valtavien tukkien kanto. Joku juttu täällä ilmeisesti. Mä osaan lukea nyt kanjia, mutta Matsuri tässä vikana on. Eli jonkunnäköinen juhla sekin on. Tai festivaali. Tuossa asemalla oli myös siitä joku tommonen reliefi, vai mikä ikinä toi onkaan. Mutta aika jännä siis. Japanissa kaikilla kaupungeilla ja muilla on niinku oma paikallinen viemärikansi yleensä. Joku suunnitellut. Ja tässä nyt on yksi Okajan versio sitten siitä. Tuo alkaa pikkuhiljaa erottumaan Japanin eteläiset Alpit. Japanin Alpithan on siis kaksiosainen vuorijono, jotka sitten pohjoiset Alpit ja eteläiset Alpit. Ja ne oikeastaan kumpikin rajaa Naganon prefektuuri, eli se on kivasti just hampurilaisena niiden kahden vuoriston välissä. Ja ne on Fujivuorta lukuun ottamatta Japanin korkeimpia vuoria. Ne on oikeastaan ainoat poimuvuoret Japanissa, jotka siis ei ole kovin vanhoja vuorten mittakaavalla. Siinä missä kaikki tää muu mäkimaasto, mitä Japanissa on, jota vuoriksi kuitenkin sanotaan, niin ne on vaatimattomat muutamia satoja metriä korkeita. Suuri osa Japani on just tämmöistä kumpuilevaa, pientä, vanhaa kulunutta vuoristoa, mutta noi poimuvuoret tossa, niin ne on oikeeta, nuorta, lumihuippusta vuoristoa. Suwan aluetta hallitsi jo 1000 vuotta sitten samanniminen samurai-klaani, joka hävisi 1500-luvun Sengoku-kauden samuraisotien myllerrykseen. Koko Naganon sola oli tuolloin kiivasta taistelualuetta, ja siksi jopa hiljaisen Suvajärven rannalle rakennettiin oma pieni linna, jota mä halusin käydä katsomassa. Nykyisin Suwan alue on pientä taajamaa, jonka elämänlanka on järven alla sijaitseva kuuma lähde. Talossa onkin hauska. No, katos kummaa. Joo, paikallista kuumasta lähteestä virtaa tänäkin vesi. On ihanaa, että Japanissa on tällaisia installaatioita asemillakin vaan, että no täällä on tämmönen lähde. Tuodaan tähän nyt vettä, että voi vaikka sitä kädet siinä tai vaan fiilistellä kuuman lähteen vettä ja huomaa, että tää on sen kyllä. Tässä voisi lämmittää jalkansa. Tuli väärälle puolelle rautatietä, niin jään yrittää etsiä jostain paikkaa, jossa pääsee radan yli tai ali. Kokeilen tätä. Se lentää haarahaukka netisti. Tuolla kaukana siintää jo linnan katto. Taas uusi viemärin kansi. Ilotulituksia ja linna. Ne on Takashiman kaksi asiaa. Tässä me nähdään taas kuuma lähde. Yksi syy, miksi mä haluan käydä näitä linnapaikkoja läpi, on nimenomaan se, että jos täällä ei olisi tätä linnaa, niin mä en tulisi muuten tällaiseen paikkaan. Täällä ei olisi mitään, mikä houkuttaisi mua käväsemään edes tässä pikkukaupungissa. Mutta tää on kaikkea ihanaa. Täällä on upeita, söpöjä, pieniä vanhoja taloja, vuorimaisemia, ihania kivoja jokia,
kuumia lähteitä vaan pumppautuu ulos mistä sattuu. On kiva sää. En mä tiedä, tässä on vaan niinku... On vaan hyvä fiilis. Täällä ristinsuoli on missään. Mä näytän varmaan tosi oudolta, koska mä oon ainoa ulkkari, joka on varmaan käynyt täällä ikuisuuteen. Mutta niinku... Tää on paras fiilis. Ehkä Japanissa kuitenkin. Menee vaan etsimään ja vähän löytöretkeilemään. Katsoo mitä tulee vastaan. Vastaan tulevista asioista puheen ollen. Tää tässä on Takashiman linna. Tää vuodelta virtaava vesi laskee jokina Suojärveen. Ja sen järven alla sijaitsee myös kuumalähdevarasto. Elikkä siellä on vesitasku, jossa on sit kuumaa vulkaanista vettä. Ja sitä on pumpattu tämän kaupungin onseneihin sekä ihan muutamiin yksittäisiin lähteisiin, mitä pulppuu tuolta katujen varsilta, jotka on johdettu sitten johonkin suihkulähteeseen. Tää linna perustettiin alun perin jo 1500-luvulla, mutta alkuperäistä rakennuksista ei ole jäljellä juuri mitään, koska modernisaatio vei ne mukanaan. Tää linna on rakennettu vuonna 1970. Ja vaikka se näyttää ihan hienolta ja vanhalta, niin valitettavasti se on täysin epähistoriallinen ja betoninen rekonstruktio. Tää on entisaikaan tää linna sijainnut ihan sen järven suistossa, joten toi kaupunkiosuus myös tuolla on alun perin ollut oikeastaan järveä tai jokea. Ja tää linna sai aikanaan siitä lempinimen Kelluva linna. Konnichiwa. Otona ichiman onegaishimasu. Hai. Takashiman linna on sisältä alueen paikallishistoriaa esittelevä museo. Betonilinna on osa 60- ja 70-lukujen linnabuumia, jolloin kaupungit ympäri Japania kohottivat paikallistuntoaan rakentamalla purettuja ja sodissa tuhoutuneita linnoja uudestaan. Takashiman linnantorni on pieni, mutta sen huipulta on huikeat maisemat ympäröivään laaksoon. Vähän erilainen rappu kuin Matsumotossa ne ahtaat rappuset. Mutta tässä on nyt Tenshyn eli linnantornin huippu. Ja tuolla aukeaa Suojärvi. Hetkinen, näkyykö tästä Fuji? Näkyy. Wow. Kofun sola ulottuu pitkälle tonne ja tuolla kaukana näkyy Fujivuori. Tästä on vielä 150 kilometriä sinne, mutta se näkyy tosi hyvin. Se oli hauskaa. Kiva mesta ja kivat näkymät. Hiljasta ja rauhallista. Käyn vielä tuossa järven rannassa, kun on aikaa junaa odotellessa ja sit mä otan junan kohti Kofua, joka on seuraavan prefektuurin eli Yamanashin pääkaupunki. Joo, maskit on edelleen asia Japanissa. Yritän olla käyttämättä ulkona liikaa yhtimänsä happea, mutta sisätiloissa syytä käyttää. Tässä on Suojärvi ja tuolla näkyy Alpit. Täällä on nytkin melkein nollassa lämpötila, mutta tää järvi on sula. Kai se johtuu pitkälti just siitä, että tuolla on pohjassa niitä kuumia lähteitä, jotka pitää tätä sulana jopa, vaikka on hirmupakkasetkin välillä. Sellainen oli suo. Nyt jätetään Naganon prefektuuri taakse ja painellaan Yamanashiin. Suolta kohti Tokiota vievä rata vie useiden tunneleiden kautta eteläisten Alppien laaksoon, joka on Yamanashin prefektuuria. Sen pääkaupunki on alle 200 000 asukkaan Kofu,
jota valvoo Alppien lisäksi etäältä myös Japanin korkein vuori Fuji. Yritän puhua tässä. Kuten olin sanomassa, nyt ollaan Kofussa. Se iso kaupunki. Yamanashin prefektuurin pääkaupunki. Joo, no pulut tulee. Tää on vaarallista. Eikä nyt. Please. Hei! Älä nyt. Hemmetti. No. Hyvä kiitämysti. Kofun oikeastaan koko historia ja merkittävyys perustuu yhden ainoan ihmisen ympärille ja se on hän eli Takeda Shingen, Japanin yksi kuuluisimpia samuraipäälliköitä, joka taisteli tuolla Naganon alueella majaa pitäneen Kenshin Uesukin kanssa. Ne taistelut oli ratkaisemattomia, mutta tää on kuuluisa verivihollisuus, josta on tehty paljon leffoja ja kirjoja, sarjakuvia ja pelejä. Kain provinssi tunnetaan nykyään Yamanashin prefektuurina ja tää paikka Kofu on se, missä Takeda Shingen eniten vaikutti. Tässä on lähellä paikka, mikä ei suoraan ollut Takeda Shingenin itsensä perustama, mutta samuraille ylipäätään tällä alueella hyvin merkittävä paikka. Käydään katsomassa nopeasti Maizuryn linnapuisto. Kofun keskustaa hallitsee pieni mäki, jossa sijaitsevat vanhan Maizuryn linnan rauniot. Alueella vaikuttaneen Shingen Takedan kuoleman jälkeen paikalle rakennetussa linnassa oli tarinan mukaan mustanpuhuvat seinät ja kultaiset kattokoristeet, mutta tätä linnaa ei koskaan rakennettu uudelleen. Sen sijaan se toimii avoimena puistoalueena, josta avautuvat näkymät Kofun vuoristokaupunkiin. Tämä on nyt tosiaan Yamanashin prefektuuri, jonne tultiin. Yamanashi on muun muassa, kuten nimensä kertoo, nasheista eli omenapäärynöistä tunnettu, mutta ja viinin tuotannosta myös, koska Kofu on tämmöisessä laaksossa ja tää on aika lämmin paikka, tänne pääsee paljon aurinko paistamaan. Eikä ole lunta niin kuin näkyy. Ja tuolla, just pikku pilvenriakalle huipun tiellä, mutta siellä näkyy Fujivuori. Se on puoliksi Yamanashin, puoliksi Shizuokan prefektuurissa, eli prefektuurin raja menee siitä puolivälistä. Laaksoa tonne päin kun jatkaa, sieltä tulee aikanaan vastaan Tokio, jonne jatketaan huomenna illalla, mutta sitä ennen käydään tuossa Fujin juurella. Ja sitä ennen pyöritään vähän muuten Kofussa. Tää kaupunki on iso, mulla olisi kiva päästä tutkimaan tätä, mutta mulla ei ihan hirveästi ole aikaa. Mennäänkö katsomaan vielä yksi asia, mitä Shingen Takeda sai näiden linnojen lisäksi aikaan. Täällä kukkii jo luumu. Nyt on kevät. Tein keskustasta lyhyen junamatkan Zenkojin temppelille, joka on käytännössä Naganon samannimisen temppelin kopio. Se on Kofulle kulttuurisesti tärkeä, mutta sijaitsee keskustan sijaan hiljaisen asuinalueen laidalla. Söpö pikkujuna. Ja nyt ollaan Zenkojin asemalla. On kyllä pieni asema. Ottaen huomioon, että tämä temppeli on kuitenkin Kofun niitä isompia nähtävyyksiä. Tämä on kyllä taas tämmöistä ihan kummaa aluetta, missä ei ole mitään järkeä. Miten voi olla tämmöisellä pikkuasuinalueella taas? Äsken oli suurkaupunki edessä. Siinä on taas viemärin kansi. Jonkun sortin krysanteemeja siinä ilmeisesti oli. Tää paikka tässä on Kai Zenkojin temppeli. Jos mikä kuulostaa tutulta, niin se johtuu siitä, että myös Naganossa oli Zenkojin temppeli. Hyvin kuuluisa temppeli pohjoisemmassa Japanissa, mutta se alue oli hyvin sotaisaa 1500-luvulla ja
Koufussa, jossa nyt ollaan, vaikutti samuraipäällikkö Shingen Takeda. Hän totesi, että on suuri vaara, että nämä temppelirakennukset tuhoutuu tai niille käy jotain, tai niitä artefakteja, joita siellä on. Osa niistä artefakteista siirrettiin tänne Koufuun, ja tänne perustettiin uusi temppeli samalla nimellä, Zenkoji. Tuolla ylhäällä näkyy Takedan klaanin klaanitunnus. Tämä on ilmeisesti itäisen Japanin suurin puurakennus, ja tääkin on noin 400 vuotta vanha. Tietenkin sitä on maalattu uudestaan ja rempattu, mutta jopa tää uudempikin maalikerros näyttää kivan haalistuneelta ja jotenkin tosi historialliselta. Yleensä kun Japanissa mennään temppelille tai pyhäkölle, niin siellä kuuluu puhdistautua. Puhdistautuminen tapahtuu siten, että otetaan pyhää vettä. Ensin kaadetaan vasempaan käteen, sitten oikeaan. Sitten kaadetaan kupillinen kämmenelle. Ja purskautetaan se ulos. Ja lopuksi pestään kauhan varsi näin. Tää johtuu siitä, että Shintoo-perinteessä, vaikka tää onkin buddha-temppeli, mutta Shintoo-perinteessä epäpuhtautta pidetään kaikista suurimpana ja pahimpana asiana, mitä on olemassa. Joten epäpuhtaana ei saa tulla pyhäkölle tai temppelille. Siksi puhdistaudutaan ennen sitä. Temppelin päärakennuksen nykyversio on rakennettu 1750-luvulla. Se sisältää Naganon alkuperäisen Zenkojin aarteita sekä 2 lohikärmettä esittävän kattomaalauksen. Päähalli on suunniteltu akustiikaltaan siten, että jos maalauksen alla taputtaa käsiään, kaiku kuulostaa lohikärmeen karjunnalta. Wow. Täällä temppelin pääalttarin alle menee tollanen ovi, jossa ei ole ollenkaan valoa. Tällaisia on muissakin buddha-temppeleissä, muun muassa just siellä Naganossa. Ja ideana on se, että pyhiinvaeltaja tai munkki tai kuka tahansa kävijä menee tonne, kokee pimeyden ja yrittää etsiä avainta paratiisiin. Buddhalaisuudessahan uudelleen syntymä on asia, mutta periaatteessa sitä yritetään vapautua. Ja tää tuo ehkä onnea siihen, mikäli sen löytää tuolta pimeästä tunnustelemalla seiniä. Mennään sisään. Se oli jännää. Vähän pelottavaa. Mutta avain löytyy. Onhan tää nyt kaunis paikka. Niin uskomatonta aina olla tämmöisessä paikassa, missä on monta 100 vuotta vanhaa puuta, joka on niin herkkä palamaan, ja jossa tuntuu se ja näkyy se ajan hampaan vaikutus. Se on ihana auringonlasku just nyt. Tuntuu vaan tosi lempeältä ja helpolta. Kova katterin de show. Siimasen. Sellainen oli Yamanashin vastine Zenkojista. Pienempi, paljon hiljaisempi ja rauhallisemmalla paikalla ihan selkeästi, mutta tosi hengellinen ja ihanaa kun ei ollut ihmisiä juuri ollenkaan, niin jotenkin pääsi immersoitumaan hyvin tähän vanhaan ja tähän hiljaiseen. Ja ihanaa kun tosiaan noi, jotka myi lippuja tossa ja vahti mun tavaroita, niin he kyllä munkkeja. Jotenkin jo puheen parresta kuuli, miten rauhallinen ääni heillä on, niin se jotenkin itsessään rauhoitti tosi paljon. Hyvä lopetus tälle päivälle, jolla on tullut vähän reissattua ja nähtyä tosi monta paikkaa tosi lyhyessä ajassa. Tässäkin on luumuja. Ja nyt kun huomaa oikeastaan, kojattelee sitä, niin ei tarvitse hanskoi, ei tarvitse pipoa. Takikin tuntuu vähän liialta jo. Yamanashiin kun tultiin, niin nyt on kevät. Noin. Juman kautta minkä näköistä. No niin,
Nyt ollaan sitten Isawassa, joka on Kofun kaupungin osa. Tulin tänne yöksi. Tässä lähin asema on asema, josta lähtee bussi huomenna kohti Fujin järviä. Elikkä huomenna päästään näkemään lisää vuorimaisemia, lisää Fujia. Mut joo, asuntaa Hotlalle, menen syömään, painon pehkuihin. Aamulla on aikainen herätys. Vähän vaikea kulkuisempaa maastoa vaihteeksi. Shoketsu, eli jääluola. Tässä ei tän parempaa maisemaa vois vaan niin kuin toivoakaan.